Moi, olen Mario. Ja minun tarkoitus on tappaa itteni, koska ei kestä elämää enää. Olen tehnyt 3 yritystä ja katsotaan onnistuuko ne. Let's go! Ekaksi. Hirtän itteni. Kokeillaan. Wii! Ei sattunut. Seuraavaksi katapultti. Heitä mut suoraan ovea päiten. No niin, ekaksi pitää hakea se. I'm ready. Let's go! Au! Häh? Se piti hengissä. Tietenkin. Tää on muovista tehty leikkitalo. Ja viimeinen on. Jännä. 3. Anjo, unohdin. 4. Täällä on 4. Eli tosi 3. Okei. 3 on sähköisku. Häh? Ole henges? Niin tietenkin. Mun kengät on tehty muovista. Tosi kivaa. Ja viimeinen on kalliolta hyppääminen. Ja suoraan kovan kiveen. No niin, mennään. Ihan raskasta. Noin. Oli viimeinen yritys. Suoraan kivikovaan. Kaikki ystäväni ja kaikki loserit. No, en mä tiedä loserit, mutta jotkut kaikki kivat. Mulla on vaan yksi sanottavana. Hyvästi. Pystynkö? Au! Tämä on loppu. Au! Hän kuoli. Kiitos kun katsoitte. Ja oikeasti, luulitteko te oikeasti, että mä kuolin? No en tietenkään. Se oli vaan pelkkä nukke. En oikeasti mitään itsemurhaa halua. Jehe, Mario time! Kiitos ja näkemiin. Bye bye!